Juu, hei hei. Niin kuin näkyy. Ois toi kase täällä sisällä sitten. Ruveta tutkimaan. Mikä riapo on? Joo. Siinähän. Joo, oli tuossa sitten yksi pikahomma taas tuossa ehtoolla. Ehtoon puoleen tuosta aina. Kalkkikaveri soitteli, että tarvitsisi setori remontti tehdä. Ohjaustiedot. Toi sitten tämä rattiakseli. Tämähän oli poikki tuolta. Tuossa kohtaa on laakeri, niin laakeri alapuolelle poikki. Tää on sellainen kootut teokset. Kun tässähän tulee suoraan orbitrooli tähän näin. Siinä on pikku tynkä orbitin akseli. Sitten on putkenpätkä, mikä on hitsattu taas tähän setorin. Johonkin ohjausakseli jutskaa ja se on taas tähän kiinni ja tuossa on ratin niveltä. Kun setorissa on alkujaan, siellä on ratti, sitten tulee toi nivel, siinä on teleskooppi, tämä putki menee sinne ohjaamosta ulos ja siellä on taas nivel, sieltä se menee eteen ja siellä on simpukka alkujaan. Tämä on niin kuin rajusti muokattu, oli tuolta poikki, joskus 4-5 vuotta sitten pyöreästi rakenneltu. Niin, nyt mun piti sitä korjata. Nyt se toimii ainakin sen aikaa, kun se toimii. Joo, saa tulla aamulla. Mä jätän sen tuohon tipun telan päälle odottamaan, että siitä löytää, kun aamulla lähtee taas kalkin ajoon. Tietysti ensin pitää koota toi. Joo, mennään tähän kaseen sitten. Sitten konepelti otettiin pois, kun kalkkikaveri tässä oli. Ja silloin, no, etukuormaa Aisakki tiputettiin pois siinä. Oli siinä jeesimmässä vähän. Kyllä se niin karsee kärrypesä on. Tai huohottimesta. Täällä näin niin tulee 40 senttiä pitkä höyrytanko ennen kuin se rupeaa höyrypilvi leviämään tuonne tyhjäkäynnin. Että lievää huohotusta havaittavissa. Varsinkin kenäkäry. Vähän niin kuin raakaa polttoainettakin haisisi. Joo, tämä nyt tarvitsisi sit perjantai ruveta. Siitä hiukan suunnittelemme. Miten laittaa pukki alle? Eturenkaat mä joka tapauksessa pois. Pääsee paremmin tuon likelle. Sitten varmaankin pudotan näitä etukuormaa ja sovitteet tästä pois. Molemmin puolin. Täällä puolella ei ole mitään muuta kuin täällä on joku hitsannut. Tämän päävirta katkaisee. Pitää nyt hitsillä tuonne kiinni. Niin täytyy ottaa piuhat irti. Niin ja semmonen muuto oli taas kun tuossa. Ehtoon puolella piti käymään laittaa hämää. Oli jo pimentynyt niin. Perkele oli akku taas tyhjä. Toinen kerta tänä talvena, kun teki sen, oli jäänyt päivirtä päälle, akku tyhjä, pari viikkoa aikaisemmin viime käynyt. No, laturisia nyt on semmoinen ollut, että se toi välin latausvalo hiukan hehkuu, menee laturivaihtoon, mutta jostain se purkaa, kun välissä saa olla vaikka 2 kuukautta. Toi akkulatauksessa. Vuoden vanha akku. Niin. Kuukauden kellolla ei mitään ongelmaa käyntiin lähes, mutta 2 kertaa on tehnyt sen, että viikon 2 seisokin jälkeen niin ei mitään valoa, ei mitään inahdustakaan. Joo, mutta se on pikku juttu se laturihomma. Tosiaan. Ensin pukittaa se etupillarit. Helvettiin.
Ja sitten nämä kuormaisuvitteet. Tällä puolella tietysti on sitten tämä toi lohkohan on tuossa hytin on tuossa rappuin takana, niin rautaputket tässä näin. Nämä putket ottaa irti ja sovitteet helvettiin. Pääsee paremmin tuohon käsiksi, kun tässä vielä purkaa sivupellit hittoloiseen, niin pääsee sitten tuonne pikkasen luontevammin touhuamaan. Mä luulen kyllä, että mä näet haen saarisille, että se kyllä hydraulikas 12 milli putkeen ja helmiliittimiä. Teen nämä putket varmaan kanssa kyllä uusiksi. Nämä on hiukan murjotun näköiset. Laitan ne kanssa uusien tässä kohtaa. Juu. Jotain pikku muuta juttua, mitä ne voisi tehdä. Esimerkiksi väliäyhyttimen laittaa tonne. Se on nyt ihan mielenkiintoista sitten, että mitä siellä koneessa on tapahtunut. Se kyllä niin kuin lähtee käymään ihan kohtuun jees ja käy kohtuun nätissä, mutta sellainen pieni tik-tik-tik-tik ääni kuuluu. Huohottaa niin helkutisti, eikä se pakokaasun kärykä ihan täysin tervettä ole. Mutta tuohan sitten tuosta selviää, kun rupeaa nyt perjantaina sitä purkamaan. No perjantaina menee varmaan näissä renkaiden irrotuksissa ja sovitteiden irrotuksissa ja tuommoisen muun ylimääräisen sälän purkamisesta tuosta. Öljyt pistää laskeutumaan pois ja pakkasnesteet veksiä. Sen semmoiset tässä ympäristön nuohoamisessa. Ympäristössä tavaraa pois, että pääsee kunnolla tuonne kannen aukaisun käsiksi. Se nyt on melkein niin kuin, tai täysin selviä. Öljypohja menee kans aukaisuun. Ei se mäntii muuten ylös saa, jolle öljypohjalta auki. Joo. Oikeastaan mun piti olla yksi toinen kase tässä tähän vaiheessa, mutta ei nyt voi mitään. Piti tämä ottaa nyt tähän näin. Saat tämän kuntoon. Kaikki noin lumihommat sun muut, etukuorma ja touhut ja hakee touhui. Niin. Ja valmentin kanssa sai haettua ihan luonnikkaasti hakekuorman kyllä. Vähän oli livakkaa, mutta mä pistin sinne valmentirenkaisiin tämmösiin isoin astoin pikkasin. Kyllä se sieltä tuli kuormallakin notko ylös heittämällä. Joo. Mut saapi nähdä, mitä tuolta sit löytyy tästä kaseesta. Varmaan reenata toi turpon ja pakoputken käydä. Tuossa on välissä valurata holkki ja siellä on molemmissa päin semmoinen teräksinen niin männärenkas tyyppinen tiivistä. Tuo näkyy myös puhaltavan mustaa. Sitten kun se puhaltaa tämän konepellin alle sen, niin. Sitä nokea on sitten täällä konehuoneessa. Tahrii vähän suotanta konetilaa kanssa. Kai semmoisia pikkujuttuja siinä tarvitsisi hiukan koittaa niihinkin puuttua. Joo. Katsotaan, millaiseksi tämä homma paisuu tästä nyt sitten tätä 14.94 kanssa. Toivottavasti nyt ei mitään ihan mahdottomia löytyy. Aina sitä saa pahinta pelätä. Toipa nähdään. Me palaillaan tähän
kasinoita tehdä aivan lähipäivinä. Jatketaan morjesta.